Hyvästä lihaskunnosta puhutaan paljon, mutta mikä sen hyvän lihaskunnon merkitys on? Miksi sulla pitää olla lihaksissa voimaa? No, sä voit arkena miettiä vaikka sellaisia asioita, että jaksatko nousta hyvin portaita ylös, varsinkin silloin, jos se askelma on vähän isompi, vai pitääkö sun heti etsiä kädellä tukea niin, että sä saat vedettyä itsesi ylös, kun jalat ei jaksa ponnistaa? Tai sun tasapaino, pystytkö seisomaan yhdellä jalalla ja pistämään kengän jalkaan? Tai ylipäätänsä, laitatko kengät jalkaa seisten vai käytkö aina istumaan? Tai sukat, ihan sama juttu. Jaksat sä kävellä ylämäkeä? Onko sun reisissä ja pakaroissa voimaa ponnistaa? Entäs pyörällä ylämäkeen polkeminen? Sekin on semmoinen aika hyvä testi. Rullaportaissa, jäätkö seisomaan paikalleen vai käveletkö portaat ylös? Kannatko kauppakasseja vai otatko aina kärryn, jossa on rullat alla? Jaksatko kantaa sun kauppakassit, laitatko ostokset selkää reppuun ja kannat ne, vai onko sulla, meetkö lyhyetkin matkat aina autolla ja pistät aina kaikki tavarat johonkin, missä on rullat alla, että pääsee vetämään, ettei tarvitse kantaa. Tässä on muutamia sellaisia asioita, joita voit miettiä, että miten sä sun arjessa toimit ja miten se sun lihaskunto siellä arjessa näkyy tai sen puute.